Kiitokset Ulla, että olet luotsannut tätä seurakuntaa, toiminut esihenkilönä ja ollut osa työyhteisöämme. Tuolle miehellesi sanoin kirkkopihalla, että nyt teille tuli eläkeläinen kotiin. Ja siihen hän vastasi, että ei eläkeläinen, vaan vapaaherra. Se on jotenkin semmoinen sinuun sopiva nimitys. Elikkä lyhyestä virsikaunis toivotamme hyviä ja siunattuja vapaaherrattaren päiviä sinulle, Ulla. Ja meillä diakoniatyössä on ollut tapana aina muistaa ihmisiä kirjoittamalla runo. Runo, joka alkaa henkilön etunimen ensimmäisellä kirjaimella. Ja tänään tietysti meillä on runo, jossa jokainen sana alkaa U-kirjaimella. Ulla, uulupukka, urhea ja uskalias, uupumaton uurastaja, ulkonäkösi upea uulias. Urasi urkeni uskon yhteisössämme uskonnon lehtorista uudistajaksi. Ulkomaalaistenkin unelmiin urallasi uppouduit. Uskoen uuteen uit. Uskalsit unelmoida, uurastit, uudistit. Uumoilua uusista uksista ulos astuessa. Ullalla uljaine ukkoineen. Uhkarohkeita unelmia. Ukulelea ulkomuistista. Ulkomaalausta uudismökissä. Unelmana ulkosaariston uutöön. Uuden kaupungin ulavat. Unilauluja untumikoin. Siunattuja ja antoisia eläkepäiviä toivottaa Unelma-tiimi! Elisa, me saatiin tehtävä sanoa Ullalle jotain tässä juhlassa. Mitäs me voitaisiin oikein sanoa? Pitäisikö meidän käyttää nyt sitä tekoälyä, sitä mikä on kuulemma kaikkiin näihin toimipisteisiin hommattu tänään? Hei, toi on hyvä. Joo, mä käyn. Hei, tekoäly on jotenkin ajankohtainen juttu ja se on nykyaikaa. Ullahan on ajankohtainen ja nykyaikainen ihminen. Seurakunnan strategiassakin sanotaan, että Tuusulan seurakunta on aina hermolla. Tämähän on just sitä. Avoin johtaja, työhuoneovi aina avoinna. Piipittää aika paljon. Piipittää, mutta sieltä tulee hei tekstiä. Hetkinen, täältä tuli tällaista. Ulla on avoin ja huoleton johtaja. Niin avoin, että kirkkoherran huoneen ovi on aina avoinna, vaikkei itse johtaja olisikaan paikalla. Samalla on avoinna myös pöydällä oleva tietokone ja puhelin ja lompakko. Kaikki seurakunnan ja Ullan omat avaimet. Jotenkin ihanan avointa, mutta en tiedä onko ihan tietoturvallista. Enkä mä tiedä, voidaanko juhlassa tämmöistä edes Ei voida. Täytyy jotain muuta. Pyydetään jotain muuta. Voisitko sä kirjoittaa siihen jotain vaikka, että siis Ullahan on tosi monessa mukana paljon päätettävää, kiireinen johtaja. Voisiko lähteä vähän siitä kiireestä? Joo, mä laitan tänne, että mistä tekoäly toimii. Ulla, kiireinen johtaja. Työssäsi on ollut paljon vastuuta, mikä on pitänyt sinut erityisen kiireisenä. Joku voisi sanoa poikkeuksellisen kiireisenä. Tässä sinua on auttanut painava kaasujalkas. Vauhti ja vauhdikkuus on näkynyt myös liikenteessä. Paikalliset peltipoliisit ovat saaneet sinusta talteen upean kuvan. Ja taksikuskit ja bussiaikataulut ovat tulleet sinulle tutuiksi ajokortin ollessa kuikumassa. Ei me voida tällaista sanoa uudessa. Toihan on viranomaistietoa, ei voi edes jakaa missään juhlassa. Ei, laitetaan jotain muuta. Laita se siis Ullahan on aina tosi tyylikäs. Joo. Hienoja vaatteita ja ei tarvii hävetä jotenkin. Niin laita jotain siinä, laita tyylikäs kirkkoherra. Mä laitan tyylikäs kirkkoherra Ulla. No mitä sieltä tulee? Kyllä täältä tulee kyllä taas jotain. Otahan. Nyt tässä on tämmönen.
opetuksesta huolehditte. Katsokaa kedon kukkia, kuinka ne nousevat maasta. Eivät ne näe vaivaa, eivätkä kehrää. Minä sanon teille, edes kirkkoherra kaikessa loistossa ei ollut niin vaatetettu kuin kuka tahansa teistä. Mun korvaan tuo kuulostaa vähän raamatulliselta tuo tekoäly. Hei, mä luulen, että Ulla arvostaisi, jos me kysyttäisiin tekoälyltä vinkkejä eläkkeelle jäävää varten. Olisiko jotain sellaista, jos sä kirjoitat vaikka jotain, että vinkkejä eläkepäiviin tai olisiko joku tämmöinen Ulla? Joo, kokeillaan. Tää joutuu vähän miettimään, mutta tuli täältä tällainen. Parhaita tapoja viettää eläkepäiviä ovat ne harrastukset, joissa pääset reippailemaan luontoon. Yöpyminen teltassa, metsästys ja kalastus, vaellus ja patikointi. Kiinnostuksesi mukaan voit jatkaa rakastamasi moottoriurheilua myös eläkkeellä. Mun mielestä nämä ei ehkä ihan sovi kuitenkaan Ulla. Olisiko siinä sitten pitänyt jotenkin? Jos me kysyttäisiin sellaista niinku seurakunnan työntekijä, niin kuin kirkkoherra. Kirkkoherralle eläkkeelle jäävälle vinkkejä. Mä laitan noin kaikki tänne hakusanaksi. Eli kirkkoherra vinkkejä vapaa-aikaan, jotain tämmöistä. Joo, kyllä täältä taas tulee tekstiä. Tää on hyvä. No niin. Mä luen tämän. Anna tuu. Joo. Ulla, alueellasi toimii aktiivinen seurakunta, jonka yhteyteen voit hakeutua. Voit osallistua omalla panoksellasi kasvissukkakahvilla, kiva nähdä ryhmän ja Afrikan iloisten auttajien tapaamisiin. Muistathan gospel-lattarit, naisten saunaillat ja russan mökki-illat. Myös monia vapaaehtoistyön tehtäviä on seurakunnassa. Katso lisätietoja arjenihmeitä.fi. Tämä oli aika hyvä. Tämä oli hyvä. Osa oli varmaan jo tiedossa. Niin, kannattaa seurata seurakunnan ilmoitteita. Silti musta tuntuu, että pitäisikö meidän sanoa ihan itse jotain, että tuossa tekoälyssä ei ollut kaikki ihan kohdallaan. Kyllä me ollaan hyviä puheita itsekin keksitty. Ollaan, mutta jos me sanotaan jotain, ihan omin sanoin. Joo. Ulla, kiitos kaikesta siitä, mitä olet Tuusulan seurakunnalle kaikkina näinä vuosina ja vuosikymmeninä tehnyt. Kiitos siitä, että olet ohjannut rohkeasti, päämäärätietoisesti tätä meidän seurakuntalaivaa eteenpäin. Koko meidän työalan puolesta ihania eläkepäiviä sinulle. Kaikkihan tuntee elefanttimarssin, mutta oletko kuulleet Ulla-marssista? Yksi pieni Ulla-marssi näin, taitaa tietää eteenpäin, koska into oli paljon niin, ylsivät mukaan uuden Rosenkristin. Kaksi pientä Ulla-marssi näin, haastava tietä eteenpäin, koska työ oli mukavaa niin, ylsivät he mukaan uuden Rosenkristin. Kolme pientä Ulla-marssi näin, kiireistä tietä eteenpäin. Silleen niin kuin ihan mahtava päästä tähän niin puhumaan ja kertoa vähän ehkä eri näkökulmaa. Älkää liikaa paljon. Katsotaan. Mutta ehkä niin, jos silleen lyhyesti, että kuitenkin 40 vuotta melkein koko matkassa ollut mukana tässä, niin siellä on paljon nähnyt ja paljon kokenut ja toki työ on niin tärkeä tälleen perheen näkökulmasta, siinä on paljon muutakin
arkeen, mitä siinä on saanut kokea. Ensimmäiset asiat, suurin osa asiasta ei suorasti liity äidin saarnoihin tai pappina olemiseen, vaikka ne oli hyvin inspiraatio aina nuoresta pitäen, mutta ensimmäisenä oli seukkari nousi meillä kaikilla esiin. Vanha seukkari, kyllä. Ja just se, että kuinka siitä seukkarista muodostui meille toinen koti. Ja siinä oli tosi hauska aina mennä, etenkin sinne, kun se äidin kanssa on aina hirveän hauska olla. Ja äiti oli selvästi nauttija, oli innoissaan työstä ja se välittyi meille lapsille siten, että seukkari ja kirkot tuntuvat hyvältä paikalta olla. Ja muun muassa muistettiin sitä, että seukkarissa oli tosi iso jääkaappi, mikä mahtui sisään. Se oli tosi erityinen asia. Ja sitten oli tietenkin aarrekammi, oli toimistotarvike luola. Ja etenkin toi Sakasti oli sellainen paikka, missä oli aina hirveän kiva tunnelma. Se oli vähän kuin menisi niinku keikan backstagelle. Siellä oltiin, siellä oli kova meininki. Ja se välittyy mun kanssa aina tänäkin päivänä. Tänäkin oli siellä oli tosi kiva mennä, piti mennä aina katsoa vähän sinne, mikä meininki. Ja jotenkin on ollut tosi kiva huomata tässäkin tilaisuudessa, että se äidin huumori ja keveys niin näkyy tässä tilaisuudessa ja näkyy siellä, se on aina kaikki ja se on tosi kiva. Julia varsinkin muisteli sitä, että jo pienenä koulussa, niin koska äiti oli pappi, niin totta kai mekin tiedämme paljon uskonnosta, niin sai koulussa sitten neuvoa uskon asioissa kavereita. Jep, ja tietenkin tähän liittyen kaikki muisti tosi hyvin sen, miten äiti harjoitteli kotona liturgioita. Ja se meni jossain kohtaa siihen, että itse kun vaikka leikki, niin kesken sen leikin mä saatan olla silleen, että Isä ja Poika, Herra olkoon aika hyvä. Ainakin äidin osalta mun mielestä niin näin on käynyt. Että se ei ole mikään niin ammattityö, johon mennään aamukatulla illalla, vaan se on identiteetin jatke. Ja se näkyy arjessa, se niin usko ja auttamisen halu ja johtaminen ja niin edespäin. Eli äitin paffius ei varmaan lähde minnekään, vaan se pysyy vielä ja saa olla inspiraationa vielä jatkossakin monille. Ja lopuksi ehkä halutaan vielä vaan niin sanoa, että äiti niin antoi paljon enemmän kuin uskon perusteet, että ollaan opittu katsoa mitä uskomus on ja mitä on elää kutsumuksen mukaan. Tämä on hirveän arvokas ollut ja niin kuin äiti tänään sitten saarnassakin kysyi, nyt vähän aihe hyppää, mutta ei se mitään, että mistä ollaan oltu kiitollisia, niin me voidaan niin kuin sisarusten kesken sanoa, että me ollaan tosi kiitollisia, että me ollaan saatu sun pappeuden kautta niin kuin toinen koti, joka on ollut tosi hyvä. Et sinne on tonne kirkkoon on tosi kiva tulla, seukkaan on tosi kiva tulla, se on niin kuin tulisi kotiin. Ja me ollaan sellainen aika luova ja toimelias porukka. Ja haluttiin sillä tavalla miettiä tätä Ulla sun tällaista siirtymäkohtaa elämässä. Pyöritä rullaa. Olisiko kahvin kanssa pullaa? Ei ole pullaa, vaan tiukka tötterö paperista on tulos. Ja kohta herkullista hattaraa koneesta pyörähtää ulos. Vapaalla olevan Ullan voi kirkkotiellä pommata. Kun enkeli heijastin pilkistää taskusta. Kun vapaa herratar aamulla kalenteria katselee, hän miettii, mitä ihmettä tällä kaikella ajalla tee. Meillä on vinkki, mitä herttäisin. Jospa aloittaisit palapelin tai joku... tai jonkun urheilulaji. Jos hiihto ei kuitenkaan luista, löytyy ratkaisu liikuntamuodoista muista. Paadel tai vaikka tanssi. Olisiko kiva osata valssi? Jos nälkä liikenteessä vatsaa murauttaa, autokaistalta voi hampurilaisen käsilaukkuun sujauttaa. Pustan perukoilla sait kokemuksen uuden. Jatkossakin saat siitä nautinnon suuren. Kylläisenä taas matka alkaa. Kiireettömänä kevyttä kaasuja. Neulomaseuran jäsenillä puikotkin alkaa kilistää. Ajan vietteestä siitä saa hyvää fiilistä. Kun puikolta toiselle alkaa silmukat vilistellä, valmiit sukat jalassa voi ylpeänä reilusti kilistää.
tunnetaan edelleen kirkkoherrana, joten hyvä on EA:ta jatkossa kerrata, ettei sormi suuhun luiskahda, jos tulee tarve hädässä olevia autella. Siihen apua annoimme, laastaria, sidettä kassiin laitoimme ja muista, että autossa et pärjää ilman lämmityspeittoa. Vaiherikkaita aikoja tulevaan Ulla. Koko varhaiskasvatuksen vähän. Olin pastori, niin kuin sinäkin. Silloin heti ensimmäisenä työpäivänäni sinä tulit, pysähdyit kohdalleni. Vieläkin muistan sen paikan käytävällä Kaijan huoneen edessä. Sinä hymyilit, kerroit kuka olet ja toivotit tervetulleeksi. Vähän silleen, niin kuin, että johan me oltiin sua odotettukin. Siitä alkoi työtoveruus. Olit todella mukava kollega. Opin tuntemaan sinut rohkeana ja luotettavana työtoverina. Ja hyvin pian työtoveruus muuttui ystävyydeksi. Sinulla on aina ollut vahva luottamus siihen, että Jumalan armo on aina suurempi kuin pystymme ymmärtämään. Armo kantaa, armo riittää, armo ulottuu. Sitten sinusta tuli kirkkoherra, esimieheni. Oli se vaali-ilta. Kaijan kanssa istuimme siellä Seukkarin kokoushuoneessa, oli siellä muutama muukin. Jännitimme ja odotimme tulosta. Sitten meidät kutsuttiin kirkkosaliin kuulemaan ääntenlaskun virallinen ilmoitus, että Tuusulan seurakunnan uudeksi kirkkoherraksi on valittu Ulla Rosenqvist. Ja silloin joku, olisiko se ollut Kaija tai joku muu, aloitti spontaanisti virren Herraa hyvä kiittäkää. Eli laulutaidottomanakin yhdyin sydämestäni tuohon virteen. Ulla oli Tuusulan seurakunnan ensimmäinen naiskirkkoherra, eli lasikatto murtui, ja se on hienoa. Olit todella hyvä esimies. Ulla, Jumala on siunannut sinua läheisillä ja rakastavilla ihmisillä. Jumalan kiitosta laulaen seurakunta otti sinut kirkkoherrakseen. Ja Jumalaa kiittäen ja sinulle siunausta rukoilen, sinut lähetetään eläkkeelle. Ja on jännittävää nähdä, mitä hyvää Herramme on sinulle varannut tuleviin päiviin. Sinä tiedetään sille lähtiessäin. Kiertävän kautta synkeiden seutujen, sen tiesin jo lähtiessäin. Kuitenkin uskalsin sillä sydämessäin. Tunsin aina toivon vapauden, vapauden. Kun kuljen laulaen, pelkää niin paljon, kun kuljen halki varjojen ja pimeiden polkujen. Niin kuljen laulaen. Mä toivoin tästä päivästä ja tästä juhlasta iloiset. Että piti olla hauskaa, niin sanoin muistaakseni Tullalle ja Laurille ja Tiinalle. Ja nämä on ollut hauskat ja hyvät juhlat. Tässä on ollut hauskuutta, että me iloitaan siitä, että me ollaan kristittyjä. Me ollaan rakkauden ja armon asialla ja me saadaan itse olla rakastettuja ja armahdettuja. Se on, niin kuin tänään Jeesus sanoi, että rakastakaa toisianne, niin se on musta ollut koko tämän työn, mitä me ollaan työyhteisönä tehty. Et mulla on ollut valtavan mahtava työyhteisö, joka on tietenkin tässä vajaan 40 vuoden aikana vähän vaihtunut, mutta hyvin pitkiä työsuhteita ollut ja me ollaan tehty yhdessä työtä Jumalan rakkauden eteenpäin viimeiseksi ja se on tuntunut hyvältä ja innostavalta. Sitten mä haluan kiittää myös meidän luottamushenkilöitä,
Mä oon ollut kirkkoherrana 15 vuotta, oli paremmin niin aikoina teitä tunsin ja tunnen ja meillä seurakunnassa kirkkoneuvostot ja valtuustot ovat seurakunnan asialla. Muistavat aina, että mikä on se meidän seurakunnan työ ja olette siinä kyllä paljon tehneet ja kokouksissa on paljon äänestetty. Mä oon tehnyt esityksiä ja neuvosto onkin ollut eri mieltä ja sitten äänestetty, mutta aina ollaan onnellisesti lähty kotiin illalla. Yhteistyötä me seurakunta on tehnyt hirveän monen, me tehdään Tuusulassa monien kanssa ja erityisesti haluan kiittää pormestaria siitä, että Tuusulan kunta on tehnyt seurakunnan kanssa pitkään ja tekee edelleenkin yhteistyötä meidän kaikkien työalojen kanssa. Mä tulin 15 vuotta sitten tähän tehtävään. Tuusulan seurakunta oli hyvä seurakunta, tää oli hyvää toimintaa, pyrittiin kohtaamaan ihmiset. Ja tämän 15 vuoden aikana meidän toimintatavat on muuttunut, koska seurakunta, yhteiskunta muuttuu ja me on haluttu siinä olla mukana. Tällä hetkellä, kun olen tässä lähtemässä, niin Tuusulan seurakunta on hyvä seurakunta. Me pyritään ja me kohdataan ihmiset siellä, missä he on. Eli jätän seuraajalleni todella hyvän ja toimivan ja rikkaan, hengellisesti rikkaan seurakunnan, mutta myös taloudellisesti kyllä tällä hetkellä meillä on hyvä olla. Eli kiitän teitä tästä juhlasta. On ollut ilo lähteä vapaa-herrattajapäivien viettämään ilomielessä. Kiitos.